Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me aloitetaan uusi tällainen sarja, eli missä me käydään läpi Suomen jalkapallon pääsarja, Veikkausliigan kausiennakko, sen jonka jälkeen käydään läpi Ykkösliigan kausiennakko ja Kakkosliigan kausiennakko. Ja luonnollisesti me aloitamme Veikkausliigasta, josta tulee kaksiosainen kausiennakko, eli ensimmäisessä osassa käymme läpi, mitä minä veikkaan sijoille 12-7, ja ensi viikolla toisessa osassa käymme läpi sieltä 6-1 sijoittuvat joukkueet. Aloitetaan sieltä. Sitoista veikkaan, että sijoittuu. Ja tässä kohtaa käymme läpi myöhemmin, kun tämän jälkeen käydään läpi joukkueen kokoonpano. No, aina kategoria kerrallaan aloitetaan ensimmäisenä puolustajista. Alexander puolustaja Leifillä aikoinaan Alexander Lexell, Topi Manga, William Lindqvist, Castro Westerholm, Linus Estalander, Jonathan Westberg, Jakob Melchner. Keskikentällä Joe Landry, Sakari poika. Eli keskikentällä löytyy Joe Landry, Sakarin poika, Hiski Sundholm, Selim Snab, August Björklund, Arttu Sivonen, Fanao Mohamed ja Lukas Kaufmann sekä Enoch Kafkofi Adu. Seuraavaksi menemme katsomaan maalivahdit, jotka ovat Ramilson Ahmeida, Onni Rintamäki sekä Gerson Ricardo. Tämän lisäksi meillä on hyökkäyksessä Noah Lundström, Salomo Ojala, Stanislav Jefimov, Tiemoko Fofana, Tobias Fagerström, Jakob Karl Anton, Oliver Estlander, Christopher Krebs ja Christopher Krebs. Näin. Tämä on hieno sarja. Mutta en kuitenkaan usko, että tämä rosteri kuitenkaan riittää hyvin kovinkaan pitkälle. Seuraavana siirrymme sijalle 11, jolle veikkaan IFK Mariehamn, joka joutuu karsimaan sarjapaikastaan. Ja katsotaan. IFK Mariehamnin kokoonpano. Joka on maalivahdit Mark Nordqvist ja Matias Riikonen. Puolustajat Eero Auvinen, Daniel Enqvist, Pedro Machado, Jiri Nissinen, Patrick Raitanen. Keskentäpelaajat Leo Andersson, Sebastian Dahlström, Michael Fonschel,
Sepulev Nunes, Matias Ojala, Emmanuel Okereke, Emmanuel Patuut, Max Pettersson, Oskari Sallinen, Robin Sid ja Suleman Usman. Hyökkäjiä ovat hyökkäjät Adam Larsson, Arvid Lundberg, Mohamed Olavel ja Jaden Wright. Ja valmentajana toimii Bruno Romão. Tämä kuuluu viime vuoden tapaan karsimaan pelipaikassa tai harjapaikastaan. Ja siirrymme sijalle 10, jolle sijoittuu listan. Joka on toinen sarja tälle kaudelle nousseista joukkueista. Ja katsotaan listanin kokoonpano. Listanin kokoonpanosta löytyy maalivahti Jiri Koski. On näköjään ainoa merkki kuin tuolta, katsotaan. Maalivahti Jiri Koski ja Matias Nilsson. Puolustajat Sampo Isoala, Linus Kahisalo, Pauli Katajamäki, Jan Babinda, Juhani Ojala, Penninkangas, Jukka Raitala, Elias Äijälä ja Henrik Ölander. Keskentä pelää David Agbo, Thomas Castro, Gabion Europaeus, Saku Heiskanen, Vertti Hänninen, Armand Kabashi, Joakim Latonen, Robi Malolo, Roope Pysyskänen ja Hannes Voivalen. Hyökkäjät Jonas Enkerud, Kasperi Liikonen, Mamoru Sar ja Kristian Ylihietanen. Ja päävalmentajalle Jussi Leppälahti. Nyt tämän jälkeen sijalle 9 veikkaan, että sijoi ittu, mikä se sitten on, leikataan näin Haka Kalkeakoskelta. Katsotaan. Tää on Hakan kokoonpanoa. Hakan kokoonpanossa on maalivahdit Oliver Heino, Liam Hughes ja Anton Lepola. Puolustajat Hayes, Bartraor, Niklas Friberg, Elias Heikkinen, Rodrigo Macedo, Rain Mahuta, Nikolas ja Nikolas Talo. Keskentäpelaajat Moren Guilherme, Rafael Kalliomäki, Juho Kilo, Elhan Folmaisa, Enes Mastokangas, Eveli Mäkelä, Valtteri Nyman, Evan Padolidis, Tuura Siira, Tuukka Törmä ja Oliver White. Hyökkäjät Marko Baganin ja Arlind Seidiu. Ja päävaltana Andy Schmidt merkattuna. Seuraavaksi sijalle 8 sijoittuu AC Oulu. Ja katsellaan seuraavaksi AC Oulun kokoonpanoa. AC Oululta löytyvät maalivahdit Nuutti Kaikkonen ja Callum Ward. Puolustajat Yasin Dawsey, Samuli Holtta, Jose Juho Lehtiranta, Petri Otso Parkkila, Eetu Saarela ja Eelis Taskila. Keskentä pelää Daniel Henkinen, Niklas Jokelainen, Jere Kallinen, Julius Kyrkkö, Dimitri Smetakas, Aleksi Paananen, Julius Paananen, Asla Peltola, Otto Salmensuu, Roopes ja Roope Salonen. Halo. Hyökkäjät Danny Barrow, Ashley Caffey, Jesse Huhtala, Niklas Orjala, Justin Renix, Santtu Seppänen ja päävalmentaja Rauno Ojanen. Ja viimeisenä tässä jaksossa käytävänä joukkueena meillä on siellä 7 päätyvä FC Lahti.
FC Lahden kokoonpano. FC Lahden kokoonpano. Oman. Maalivahdit. Osku Maukonen, Anton Manukka ja Jose Oluvajemi. Puolustajat Dylan Fox, Topias Inkkinen, Andre Pablo, Akteli Puukko, Riku Salander, Matias Vainionpää, Mikko Viitikko. Keskittäpelaajat Bubakar Dajalo, Santeri Hurharjula, Tom Jäntti, Marius Könkkälä, Emil Laamanen, Nikke Oksanen, Samuel Pasanen, Julius Taurianen ja Emil Virta. Hyökkäät Asar Papiker, Milho Huomila, Luk Ivanovic, Otso Koskinen, Mia Meikon Lopes, Kolin Odutajo ja päävalmentajana Toni Lindberg. Tässä oli nämä joukkueet, joten käydään vielä läpi. Siellä 12 veikkaan Eikkenäs IFF, 11 IFK Mariehamn, siellä 10 Listan, 9 Haka, 8 AC Oulu ja 7 FC Lahti. Ensi viikolla käymme läpi sieltä 6-1, eli yletään jatkosarjaan menevät joukkueet. Ja tämä oli ensimmäinen kausiennakko, ja minun nimeni oli Kesiku, urheilutietäjä, 08, ja me tulemme näkemään ensi videossa. Moikka!